Niin se on, se pitäis, just katson, tuosta imusarja pitäis soha pois. Jos meinaa niin kuin nuo hehkut, no hehkutulpat on tulla alla. Aika mielenkiintoisen näköinen. Niin ne on tuossa, on tuolla on hehkutulpa. Milloinkohan, onkohan vaihdettu ikinä? Tuossakin on niin paljon johtoja ja letkuja tuossa imusarjassa. Onko tämä imusarja sitten, että se lähtee tuosta? No eipä se lähde. No katsotaan nyt, kun he hehkuivat. Hehku. Hehku kuin tulinen lieska. Rieska. Öljyvä sillä on tälle reissulle. Tuota, minäpäs panematta jäi tänä aamuna käyntiin, niin tämä Mersu. Niin kato, niin Mersu asiantuntijat niin saa tätä käyntiä ja käyntiin lähtöä kommentoida, jotta miltä se tuntuu. Tai kuulostaa. Tämä moniura hihnan kiristin kitissöö tässä. Kun joku kommentoi tuossa. Niin, tuo hihna niin varmaan suurin teki. Ei tuon taitto kitiskään perkelesi. Minä panin käyntiin ja katsotaan. Niin tämmöistä. Tämä muutaman tunnin nyt seisun, jotta katsotaan lähteekö se ennen käyntiin. Semmosen iänen se pijää. Katsotaan nyt nuo tulupat. Tuota, kun kyllä tuota. Aika ilikkee iän perke. Joo, pitää vähän. Öljynpaineet kyllä nousuu ja tappihon. Tänne pallaa valo. Öljynpainet nousoo tappi. Dippi tappi duu. Joo, tosiaankin tota. Niin, tosiaankin. Varmaan jotkut pitää hulluna. No eipä sinä. Ei nyt millään tavalla erot sitä, mutta aina pietty hulluna, ei nyt siinä mitään, niin sinähän se on. Tosiaankin niin kiinnosti tämä Mersulla ajo, jotta miltä se tuntuu, miltä se oikein tuntuu. Ja tosiaankin nyt huomusella muuten tullut sitten video tästä, minä vähän muolailin, viksailin tässä tätä Mersua, siitä tullut tuota video. Tosiaankin niin aika paljon on tuota kommenttia, ihmettelyä ja
hieman kateuden sekaistakin varmaan niin on tullut. No tosiaankin ei kannata kyllä näin vanhasta Mersusta kyllä niin. No Mersuhan se on, ei siitä nyt itku auta, Mersuhan se on. Ei tosiaankin tämmöstä muutaman satasen Mersusta, niin ei kannata nyt varsinaisesti katteellinen olla. Tosin eihän se jos katteellinen ihminen on katteellinen, vaikka olisi tuota, annapas tuo kitkuttaja tuosta puu. Noin. Tosiaankin katteellinen on katteellinen, vaikka olisi tuota nuppineula vaan toisella. No tosiaankin kiinnostan, että minkälainen olisi Mersu aionnut vähän pitemmässä jaksossa. Ja tuota, se on sillä tavalla, että meikäläisetkin alkoi ikkeä olla ja sairauksia kohta ruppaa pursumaan, niin tuota, jos me en ole jotain tehdä, niin nyt se on se aika tehdä. Ei sitä jos se jää tuota, alkaa olla sitä, että jos ihmettelet, että sitten kun, niin sitten jää Mersut ajaamat. Näin sinne käypi. Se on nimittäin tuota, jokin taikka henkilähtöä, tai kun ei ole vaikka tosiaankin henkilähtöä, tai jotta tullut sairastuu aivoinfarktin saattaa ja halaavaa tuu muuta, niin tuota, sitten ne on ne Mersut ajaamat. Sitten se harmittaa, että eipä tullut ajettua Mersu. Niin siinä mielessä tämä nyt oli sitten, vaikka en tämmöistä ihan hakena, kun minä vaan peltoautoa hain. Niin tota, sinänsä kyllä aika jännä, minkälaisia kommentteja joitakin on te jonnin verran tuossa tullut, jotta tämä merkki niin aiheuttaa, vaikka tämä tosiaankin on melkein niin kuin, no ei kun romurautanakin enempi se on kuin mitä nyt maksan tästä kaksilla renkailla, 4,5 euroa. Niin tämä merkki, tuo tähti, niin näköjään se kiihdyttää ihmisiä. Eli nyt se, sanotaan siellä aika monet tuntuu sitä mieltä, että nyt se paskalla ja osti Mersun. On se ihme, kyllä minkälainen pitää olla mies tuu. Mutta ei se tosiaankin sama metsäman minä on kuin tähänkin asti. Tämä ei muuta minua ihmisenä, niin. Ja tuota, mutta tosiaankin nyt kun kiinnosti ja kun kerran tuli tilaisuus, niin miksi minä en käytä sitä tilaisuutta hyväksi? Voi olla, että toista kertaa ei ehkä koskaan tule. Ja sitten se harmittaa. Se vähän niin kuin on tuo Primeran kansa. Niin silloinkin mulla ajatuksena olisin Primeroa pitää. Mutta tuota, jostain syystä se nyt silloin tuli, ja nyt se jälkeenpäin harmittaa, että kun tuli se hävitetty. Jotta tämä Mersun kanssa on nyt vähän samaa, jotta mulla kun tilaisuus on, niin miksi minä en sitä koittaisi. Eihän kenellekään tarvitsisi perustella tätä, eipä silti, mutta silti niin tuota, sanonpahan nyt kuitenkin, jotta immeiset, jos teillä on mahdollisuus tai tullut tilaisuus, niin tuota, tehkee, tuota, kokkeilkin ja tehkee juttuja. Että jos jää, tuota, se on tämmöisessä iässä sen huomoo sitten, jotta tullut niitä juttuja, jotta jos ei pystykään ennen sitten jossain vaiheessa. Että tullut se sitten kun. Niin mänkee ja tehkee juttuja ja tutkikee asioita. En halua saarnata, mutta sanonpahan nyt kuitenkin. Eikä nyt sillä tavalla se on, jos kukaan ei tykkää tämän Mersun ostosta, niin miten se mulle kuuluu. Se on hänen ongelmansa. Minusta tämä on kuitenkin nyt niin tota, mukavia juttuja. Katsotaan nyt, mitä minä tämän kanssa keksin tuossa on. Päissän on pyöritely, mutta tämmöistä. Eikä sinne muuta. Pitemmittä puheet. Että tämän, näköhän minä tämän, antan nyt, minä tosiaankin mualailin vähän tuossa sitä, niin että aamusella sen tuloksen, minkälainen sitä, mitenkä huono tai mitenkä loistavaa tai mitenkä ihan täys paska siitä tuli. Niin tuota, niin että sitten sen,
Katsotaan, nyt minä annan tuon maalauksen kuivua sinne Jonni vähän aikaa vielä ja vien sen. Tämä sapolla minä tuon massika ajan tänne sisälle. No tuo takaikkuna on vähän raollaan, niin tuota pysyy kuivana. Tämä mersu, vaikka nämä pellolla olisi tuota talvenkin, niin ei tämä pahemmaksi enemmän. Mutta tämmöisiä ajatuksia mersun hankinnasta ja moottoriäinen kuulittaja. Tosinkin tuolle kitkutukselle pitää kyllä kansan jotta tehdä. Mutta katsotaan sitä sitten. Ei tunnu sinänsä haittoon, mutta konepelin kun painaa kiinni, niin ei sitä juuri kuulu mettä sitten kitkutusta. Se on tuo jokin kiristin tai joku siellä vaan kitkutta. Kittuu perkele. Tämmöisiä ajatuksia tässä juuri tänä päivänä mersun ohjaamissa. Mutta semmoista. Mutta kommentoikin, no tosiaankin tuosta moottoriäänestä ei ole mitään selveä, kun se tuota kitkuttaa tuo. Mutta ainakin se nyt käyntiin lähtee jollain tavalla. Ja öljynpaine nousee tappiin. Silviisi. Toinen vika, mikä tässä on, niin kolmosvaihe ei tuota pitää, niin kuin jos moottori, sanotaan niin kuin moottori jarrutukselle, jos jättää, niin kolmosvaihe ei pysy piällä. Se niin kuin tipahtaa pois. Jos veto on piällä, silloin pysyy, mutta se on joko sijaitohomma tai sitten tuo vaihe laatikossa on jokki. Vaihe kyllä pelloa, mutta se vain, jotta se ei sitten pysy piällä, kun tuota vedon löysi. Sillä ilmeisesti joku sijaitohomma voisi olla, tai sitten tuo vaihelaatikko on tuota jokki. Muut vaihteet kyllä pello. Tuo kolmonen on ainut, joka on siinä. Tämä onhan tämä minkälaisessa kaupunki. Onko ollut sitten kaupunkitaksina vai onko ollut tuota maaseututaksina vai minä tämä on oikein ollut. Niin sitä ei sitten, jos kaupungissa on, niin se on varmaan tuo kolmosvaihe ollut aika paljon käytössä sitten. Tämäkin varmaan monenlaista tarinaa on nähnyt tämä mersu. Ja nyt tuli yksi luku tarinaan lisseen, kun tuli metsämän se vanhan kunnon, no ei nyt kunnon setää ole, mutta metsämän setään omistukseen tuli. Niin jälleen uusi tarina kerrottavana. Tuossa on muutama jo ostotarjous tullut mersun pois. Tämä nyt myös, kun vasta päivän on omistanut, tämä nyt vielä myös. Katsotaan nyt sitten. Mutta näin, mutta on sillä tullut sitten video sitä mualuu hommasta.